C-finaali, 3 kierrosta ja 3 kierroksen jälkeen lähdön voittaja. Pertta finaaliin 8. autoksi. Näin on kaikki valmista. Elsteni käsi koholla. Autot liikkumattomana viivalla. Ja tässä vaiheessa Ristamaan tasainen 5 Poutonen karvan perän. Timo Pulkari voittaa edellä, mitä tekee Hän on starlettimies, eli 203 Markus Haitola, vaatalaiskuljettaja, kun kärjestä tulee Kunnari, juoksee Kunnari, eli Kuntosali Fordi ja Autoliitto Härmä tässä vaiheessa kärjessä, 2. Aitola, 3. Tähtinen, 4. 75 Sami Koivisto, 5. paikalla 29 Helenius KP Koivisto, 6. 7 edelleen Aulis Mäkitakun aivan omille teilleen tässä vaiheessa on lähteneenä sitten härmäläiskuljettaja. Kunnari kyllä laskettelee sitten on ihan eri planeetalta kuin muut. Ja veikkaan sitten 2-3 tullaan käymään. Ei nyt on Tähtisen autossa ongelmia. Tähtisen auto on tekemässä tilttiä. Joo, ja Tähtinen on ulkona kuin lippulauta, ainakin tuolla takasuoralla se ei kulje. Molemmin puolin pistetään sitten Tähtiselle sitä kantoa, että Tähtinen voittaa. Ei onnistu. Mä en tiedä, vaan ilmeisesti sen verran pahahajuinen jätkä, että on kaikki ötökät yrittää moisuudet samaan aikaan, että nakettelevat elämään. Ja kun vastaavasti puolitoista kierrosta on nakerrettu kierroksesta Timo Kunnari, Kuntosali Fordi ja kärkipaikka 560 metreissä jääneenä tässä vaiheessa on sitten Markus Haitola KP Koivisto on tässä vaiheessa 3. paikalla taistelee siinä herkkutalkkuna herran kanssa, eikä 2 Koivistoa. Toinen Kiikoista, toinen Valkeakoskelta ja katsotaan, siinä taistellaan, ratkaistaan Kardaanikunkussa epävirallinen Koivistojen mestaruus. KP tässä vaiheessa vahvimpana Okarjelle eli Kunnarille toinen kierros täynnä edelleen Aitola 2. KP 3. Ja siinä nyt sitten rintarinnan miltei tulevat sitten KP Koivistoon ja heidän perässään 29 numerolla. Erot ovat todella suuria, vaikka on kysymyksessä C-finaalilähtö. Eli yllättävän iso ja silti alkojen talusteen olisi pitänyt kaiken aikaa vaan niin tasottua, mutta kyllä tässä ainakin tässä lähdössä Kunnari on niin ylitte muiden. Eli Kuntosali Fordi kuljettava, Autoliitto Härmää edustava. Kuljettaja on tässä vaiheessa ottamassa itselleen sitten paikkaa Pertta-finaalissa, tuohon asiaan uskon. Ja sitten C-finaalin 2. ajaa itsensä Markus Aitola, on tässä vaiheessa toinen. Ja Koivistojen mestaruus ratkaistaan sitten, sen ottaa KP-nimiinsä. Ja Sami jää sitten 4., 5. paperissa tai tulosluetteloihin kirjataan nimi, joka on seuraava, eli Mika Helenius. Ja Heleniuksen perässä maalin saavuttaa sitten Aulis Mäkisalo. Ja tuohan sitten tuo Länsi-Harjun auto jossain vaiheessa johonkin päin levahdetaan. Kati, Ari Laine, EV-pinto Fordi Hyvikainen UA 215, Marko Matikainen, Timo Tull, Jyväskylän UA ja Fordi ilmeisesti 90, Jarmo Koskinen, EV-pinto Fordi Hyvikainen UA 230, Jaakko Nykooli, Pohjois-Suomen UA, Fordi 26, Jari Männistö, Panelian autotyö Fordi, Euron UA 65, J.P. Mattila, Jyväskylän UA, Timo Tull Fordi 170, Antero Sorsa, Karttulan UA, Fordi ja C-stä noussut 56, Timo Kunnari oli ensimmäistä joukossa ja tuossa viivalla intoa tänne kuin ilman pallukka, Kuntosali Fordi, Autoliitto Härmä. Jaha, sitten Helsteinen tuli esiin, minun täytyy nousta kunnioittamaan B-finaalin lähtöä seisten. Kaikki on valmista tässä vaiheessa. Ja sitten meilahtaa Mattila J.P. Meilahtaa varmaan, Tämä on asia, en ymmärrä, että tuolta keräilystä saakka aina lähdetään loiskotella ja kyllä J.P. ainakin on tässä vaiheessa kärkipaikalla. Mutta mitä tekee seurakaverit? Marko Makkara-Matikainen ahdistaa tosiaan J.P.tä. Ja Vilppilähtö kilpailu numero 88. Laineen harauttanut Vilppilähdön. Tuo saman aikaan se Makkara-Matikainen yrittää jo ensimmäistä kertaa tuossa kuutoskaarteessa. Se on tietysti ikävä tilanne siinä mielessä, että siinä on seurakaverit keskenään ja ei ole oikein niin hirveän kivaa lähteä tuuppimaankaan.
kun veikkaan, että Makkara yrittää tässä pääsuora ratkaisua. Mun mielestäni Makkaran auto kulkee vähän nopeammin. Se nähdään kohta. Samanaikaisesti nyt lähdetään ja Matikainen pää ja toinen peittää. Siinä tässä tullaan näkemään kahden motorimiehen oikean taistelua vielä. He ovat aivan eri planeetalta kuin muut. Vastaavasti Viis Puutonen saa tarpeeksi, eli Kunnari siirtyy sivuun. Hänen autonsa on kumotuli-kaksikko, jota katsalla. Ja järjestys on kaksikko maaläppää. Eli nimenomaan J.P. Mattila ja Marko Matikainen. Makkara yrittää tuosta leikata sisälle, mutta J.P. linja pysyy. Se pysyy todella tiukasti. Edelleen kolmospaikalla 90 Jarmo Koskinen. Ja sitten nelosena 230 NYK oli ilmeisesti. Kun samanaikaisesti toinen kierros on täyttymässä aivan tuossa JP:n kannassa. Nyt veikkaan, että Makkara kyllä iskee tällä kierroksella. Ja nyt koitetaan, mitä koneet kestää. Matikainen hakee yrittää tuosta sisälle. Onnistuu, ei onnistu. Tulee rinnalle, mutta pysyy vaan Jolia. Mielenkiintoista. Sinullakin on 100 metrin puolesta. Matikainen ottaa J.P. Mattilan. Otto Mattila, siinä tosiaan seurakaverit, sama liitäjoukkuemiehet. Siinä taistellaan miestä vastaan ja taistellaan todella oikeat rehdin opin mukaisesti. Ei tuupita, vaan kisaillaan. Katsotaan pystyykö sitten J.P. hiilottamaan Matikaisen Markoa tuolla viimeisessä kaarteissa. Ja asfalttilenkillä Matikaisen ajoilija pitää eroa semmoinen parikymmentä metriä. Nyt näyttää siltä, että J.P. satsaa viimeiseen pääsuora kaarteeseen. Ja tässä vaiheessa A-finaaliin Marko Makkara, Matikainen, huikea taistelu ja nimenomaan P2 ajoi J.P. Mattila, kolmanneksi sijoittuu Koskinen, neljänneksi Männistä, auto on edelleen kun uusi, viidenneksi NYK oli, kuudenneksi 88 Harri Laine ja sitten edelleen tuolla taitaa vielä ainakin karttulalaispuljettaja eli Antero Sorsa, joka on hetken kuluttua myös tulossa maalialueelle. Turvallisuussyistä on punaisilla lipuilla lähdöt keskeytetty ja mun mielestäni se on ehdottomasti oikea tapa. Pistetään asiat, painoarvot, tärkeysjärjestykseen. Turvataan ensin kuljettajat ja sen jälkeen sitten meistä kukaan varmastikaan ei siihen tilanteeseen niin kuin on hirveästi tai ei ole sitä tilannetta vastaan, että tuommoisessa pyörimisvoltteja, mitä on nähty, että siinä punaisella keskeytetään. Silloin jos tuntuu, että se ei noin saa tehdä, niin pitää samaistaa itsensä autoon sisälle. Nimimerkki kokemusta omaavana voin sen verran sanoa, että mä yhden kerran rallissa lähdettiin kutakuinkin vähän semmonen perustavaa laatua oleva virhe. Meillä oli nuottivirhe siinä mielessä, että oltiin toisessa nuottikisassa, mitä on koskaan ajettu. Ja maaliin loppu sitten nuotit ja se oli viimeinen nuotti, että maali 300 ja kiertäjää on sitten taistelemassa tässä vaiheessa vielä tuosta kunkkutittelistä. Nyt mennään lipsahtaa, mennään tulla pojille hame päälle, kun mennään kuningatar tittelistä. Saattaisivat kopsauttaa ohtaa, jos tuolle ei sanoisi julkisesti. Joo, mutta joka tapauksessa heidät ruunataan. Eli A-finaali. 15. Janne Hautamäki, kuljetus Kovalainen, Foodi, Kuortanen UA. 145. Tapani Kalmukoski, Silta Turkis Foodi, Evijärven urheiluautoilijat. 51. Jari Helenius, Äätän UA, Volvo. 81. Oula Kykkänen, RKR Opel, Anilakosken UA. 55. Tom Arnold Larsen, Kirkkonommen UA, Tomppa Escort. 198. Petri Heinonen, Kumikorjaamo Elo Opel, Vakka-Suomen urheiluautoilijat. Edelleen 337 Markku Koirikivi, RKR Opel, Annilankosken UA. Ja Pertasta noussut 215 Marko Makkara Matikainen, Timo Tulfoodi, Jyväskylän urheiluautoilijat. No niin, siinä he ovat 8 kuningasehdokasta, gladiaattoria, 3 kierroksen jälkeen Kykkänen, Arnold Larsen, Heinonen, Koirikivi ja Matikainen. Ja sitten on Hellstenin päivän päälähtö, autot liikkumattomana lähtöalueella. Sitten heilahdetaan 198, hetkellä ihan
taitaa tulla Seemijärveläisittäin. Kalmukoski numerolla 145. Kykkänen tulee kaarteesta 23 paikalla ulos tässä vaiheessa. Samanaikaisesti 51 numerolla Nelosella pitää hallussaan Jari Elenius ja kun noita tökättyjä purreita lähtee vielä just silloin, kun pitäisi parasta lähtöä. Kärkipaikka on tosiaan tässä vaiheessa Kalmukoskella. Makkaramatikainen kyttää aivan Kalmon takaluukussa kiinni. Kykkänen ja nimenomaan Kykkösistä on sitten Oula puikoissa on kolmosena. Nelosena edelleen sitten Helenius. Vitospaikalla on tässä vaiheessa Koirikiven Marek Kutunen ensimmäinen kierros. Se menee Kalmulle. Matikainen seuraa. Kykkänen kolmantena. Helenius neljäntenä. Janne Hautamäki, Janne on takaisin ja takana on sitten pikkuisen tehty pesäeroa. Sitä on tässä vaiheessa 4 metriä nimenomaan taistelukaksikon kärjessä olevan Kalmukosken ja toisena olevan Marko Matikaisen välistä eroa. Kykkänen ja Kykkästä ahdistelee Jari Helenius aivan tuossa Kykkäsen takaluukussa kiinni. Ja vastaavasti sitten Heleniuksen takana tulee Koirikivi, tuossa on järjestys. Kun samanaikaisesti kärjelle on jo täyttymässä toinen kierros. Kalmukoski on menossa karkaamassa omille teilleen. Matikainen ei pysty vastaamaan tuossa pääsuoralla Kalmon vauhtiin. Edelleen Kykkänen kolmantena, Helenius neljäntenä. Koirikivi hakee edelleen Aropanteen tuossa vitospaikalla laskee miljoonaa, ainakin puolta miljoonaa todetaan kaarteeseen. Kärki on ja Kykkänen menettää siellä yhdessä ja nyt on Ääniankosken kuljettajat siellä peräkkäin. Eli kolmanneksi on noussut tässä vaiheessa Jari Helenius. Kykkäsen olla neljäntenä, Koirikivi viidentenä ja kyllä näyttää siltä, että Evijärveläinen jälleen on ottamassa mitä otettavissa on. Eli Uutin Kunkku on syttymässä, mikäli viimeiset kaarteet vielä mennään. Ja kaiken aikaa sitten Matikainen jää. Eli Evijärvelle paine ja kunnia matkaa Pohjanmaalle. Eli Kunkkukin sanottaa, Tapani Kalmukoski tuulettaa tyytyväistä. Hienosti kakkoseksi Matikainen, kolmanneksi Helenius, neljänneksi ajaa itsensä sitten Koirikivi, viidenneksi Kykkänen, kuudenneksi Arnold Larsenin Toppa, seitsemänneksi 198 numerolla Heinonen ja kahdeksanneksi numerolla 15 Janne Hautamäki. Kiitos rakkaat ihmiset järjestävän seuran puolesta, omasta puolestani, kaikille teille, ketkä olette tänne tulleet, toimitsijoille, toimihenkilöille, kaikki, ketkä olette edesauttaneet ja samalla teille rakkaat ihmiset olette jälleen kertaalleen todistaneet sen tosiasian, että Kardaanikunkku on Kardaanikunkku, se oikea aito Kardaanikunkku. Ja isäntänä tosiaan teppäläiset vielä kertaalleen kiittävät teitä. Otetaan rauhallisesti tuo kokimassa, ei pidetä mitään kiirettä. Varmaan tuossa reilun tunnin kuluttua jaellaan palkintoja. Ja samoin kaikki toimitsijat, toimihenkilöt sitten ennakkoon sovitulla tavalla. Jokainen huolehtii ehdottomasti oman vastuualueensa puhtaaksi. Eli mekin ruvetaan nyt sitten pikkuhiljaa purkamaan tätä miinakenttää ja siirtämään laitteita tuonne palkintojen jakoon ja ostotarjousmenettelyn puolelle. Eli omasta puolestani kertaalleen vielä kiitos ja muistakaa IM Liiga pyörähtää käyntiin ja Liiga huipentuu Vääksyssä Tullinportin kentällä Vesivehmaan lentokentän päässä uusitulla radalla 20. ja 21. päivä syyskuuta. Vääksyn Uani omasta puolestani olette sydämellisesti tervetulleet. Kiitos vielä näistä 2 päivästä. Nähdään, kuullaan, soitellaan, kun soitellaan. Telellä lähdetään tikittäviä pakettia. Moi moi ja moi moi!